tappioita vielä oleva Ilves siirtyy toisessa erässä jo 4-1 johtoon Mika Arvajan tykityksestä ja johtaa kahden erän jälkeen 4-2. Mutta sitten alkaa tapahtua. Lähes täysi Hakametsän halli saa nähdä todelliset avoimien ovien päivät, vaikka pelillisesti ei niin ihmeellistä ole tarjottukaan. Tappara on siirtynyt 3 kentälliseen ja rukannut muutenkin ketjujaan, joten jo 3. erän toisella minuutilla Aleksei Katsuk tämmää 4-3 kavennuksen Anatoli Fedotovin syötöstä. Ilves on nyt pahasti tuuliajolla ja reilu minuutti edellisestä, kun Valeri Krykov pääsee vippaamaan tasalukemat 4-4 Ilves-vahti Vesa Toskalan torjuttua kiekon eteensä. Mutta Ilves aikoo myydä turkkinsa kalliisti. Erää jäljellä vajaa 4 minuuttia, kun Hannu Mattila siirtää tässä Sami Ahlbergille ja nyt johtaa Ilves 5-4. Sarjassamme paikallisia ihmeellisyyksiä jatkuu. Ilveksen johto-osumasta on kulunut reilut 40 sekuntia, kun Tapparan Valeri Krykov jättää Arto Kulmalalle, jonka laukaus yllättää Toskalan. Tilanne 5-5. 15 sekuntia myöhemmin Ilves-verkko heiluu taas. Asialla Aleksei Katsuk, ja kun Aleksander Parkov teki vielä tyhjiin, niin Tappara katkaisi Ilveksen tappiottoman tien 7-5 voitollaan. Peliin Mika Arvaja ja Raimo Helmisen osuttua komeilivat taululla Ilveksen 3-1 johtolukemat. Kun jäällä muutenkin herrana ja Hidalgona häärännyt Helminen teki toisessa erässä Ilveksen 5. maalin, sai nuori Mika Noronen Tapparan maalissa tarpeekseen. Ilpo Kauhastakaan ei kirvesrintojen veräjällä käynyt kateeksi, sillä Pasi Saarinen tekee tässä ylivoimalla jo 6-1. Ville Nieminen aloitti Tapparan kirin kaventamalla 6-2, mutta Ilves voitti kamppailun lopulta maalein 7-4. Alku näyttää lupaavalta. Peliä on pelattu vajaat 2,5 minuuttia, kun Raimo Helminen viimeistelee reboundista Ilveksen 1-0 johdon. Tappara pääsee yrittämään tasoitusta ylivoimalla, mutta tuloksetta. Lähimmäksi maalia pääsee Anatoli Fedotov, jonka kaukolaukaus kolahtaa tolppaan. Toista erää pelattu reilut 7 minuuttia ja Onnetar suosii Tapparaa. Patrik Höglundin laukaus kimpoaa päädystä Ilvesmaalin eteen. Hans Huskovskilla on helppo työ viimeistellä tasoitus. 7 minuuttia myöhemmin Tapparan Harri Laurila hukkaa kiekon ja Sami Alberi vie Ilveksen alivoimalla Raimo Helmisen syötöstä 2-1 johtoon. 3. erässä Tapparalla on 1000 taalan paikkoja, mutta Ilveksen maalivahti Vesa Toskala kestää. Kestää, kunnes peliaika on jäljellä 15 sekuntia. Tapparan pelastajaksi nousee Valeri Krykov. Kun jatkoaikakaan ei tuo lisämaaleja, tasataan pisteet Tampereella lukemin 2-2. Peli oli aika väsyneen näköistä, siellä ei paljon hienouksia nähty. No ei, yleensäkään näissä paikallispeleissä ole mitään hienouksia, että pelataan kovaa ja yritetään välttää virheitä. Tuntuiko tasapeli tänään voitolta? No kyllä se tuntui tähän loppuun, että kyllähän meillä oli tuossa paljon paikkoja, mutta ei saatu sisään, että tämä on tämmöistä tämä jääkiekko. 2-0 osuman rusikoi ylivoimalla väkisin Juha Hautamaa ja 3-0 oli jo sinetti. Juha Järvenpää karkasi alivoimalla ja tarkka sijoitus takanurkkaan. Tapparalle tappi oli karvas, sillä samaan aikaan Lukosta Rökälle voiton ottanut Ässät kapusi nyt vain 4 päähän Kirvesrinnoista, jotka ovat menossa viimeisenä playoffseihin. Tänään nähdyn esityksen perusteella Jukka Rautakorvella on edessään tuskaisat kuukaudet, peli tökkii pahasti ja Tammisen Ässät puhaltaa niskaan. Playoff-paikka on nykyesityksillä kaikkea muuta kuin varma. Tapparan takkuilleeseen kauteen ja tasapaksuihin peleihin on haettu miesvoimin syitä. Tuoreimmat näkökulmat ovat tulleet joukkueen valmentajalta, joka ei ole täysin tyytyväinen miehistöönsä. Yhteistyössä johdon ja valmennuksen kanssa pitää joukkue tehdä ja rakentaa. Että ehkä viime kevään vähän ne kiire tuli siinä, kun tavallaan avainpelaaja lähti pois ja toukokuussa kuitenkin tuli vähän ne hätä siinä käteen. Onko sinun mielestäsi joukkueen tämänhetkinen sijoitus realistinen materiaaliin nähden? Tässä liigassa tällä hetkellä tämä tietynlainen keskikasti, mihinkä lasken tämänkin joukkueen kuuluvan, niin on aika lähellä niin kuin pelillisesti toisiaan. Että se on just siitä, että miten paljon nousee yksilöitä esiin sieltä, että pysytään niin kuin nousee sieluvulla ylöspäin. Vauhdilla alkaneen ottelun ensi erässä maalattiin kerran kumpaisessakin päässä. Tapparan osuman kuittasi nimensä Markus Ojennus, Ilveksen tehosta vastasi puolestaan Mika Arvaja.
Tappara olisikin kaivannut valmentajansa peräänkuuluttamia yksilöitä ja ratkaisijoita tänä iltana. Pelin ote siirtyy nimittäin Ilvekselle Semi Pekin tehtyä 2-1 johtomaalin 600 liigaottelua pelanneen joukkueensa kapteenin Hannu Henrikssonin syötöstä. Kun sitten Matti Kaipainen kaunisteli lukemat 3-1, oli illan isännän helppo lähteä viimeiseen erään. Kirvesrinnoista ei ollut tänä iltana Ilveksen kaatoon. Ottelun loppulukemat 4-1 tuikkasi Sami Alberi liigan syöttökuninkaan Raimo Helmisen antamasta makupalasta. Tappara saa ottelun ensimmäisen tilaisuuden, kun Ilveksen nuorelta puolustajalta Pekka Kangasalustalta menee oman maalin takana hernen nenään. Marko Sojennus kiittää kiekosta ja survoo avausmaalin tolpan juuresta väkisin ohi Vesa Toskalan. Ilveskin vertyy mukaan peliin. Hannu Mattila liukuu tekopaikkaan ja täräyttää Ilpo Kauhaselta kypärän päästä. Tapparan onneksi kiekko ei mene rysään ja Kauhasen pääkin pysyy edelleen kaulan jatkeen. Erää pelattu reilu puolikas ja Ilves on nyt ylivoimalla. Raimo Helminen leipoo kiekon Martti Järventielle, joka antaa palaa. Rebound kiekon seuraa oivasti Sami Alberi ja ensimmäiselle tauolle mennään tasatilanteessa. Toinen erä ja sama kaava. Ensin iskee Tappara. Pasi Tuominen kiertää maalin takaa, Toskala jättää etukulman auki ja verkko heiluu. Sitten on vuorossa Ilves. Hannu Mattila karkaa ja sijoittaa kylmän viileästi tasoituksen alakulmaan. Harvinaisen lammasmaisen ja äärimmäisen laiskavauhtisen paikallispelin kolmas erä alkaa Ilveksen merkeissä. Liigarytmiin mainiosti tottunut Matti Raunio paukuttaa kaukaa ja Ilpo Kauhanen imee längistä 3-2. Seuraava hyökkäys ja jo toistamiseen tänään kaivaa Sami Alberi ruuhkan keskeltä kiekon verkkoon. 4-2 ja ilmassa on ratkaisun makua. Ilves nöyryyttää vaisua Tapparaa päätöserässä oikein kunnolla. Alkukaudesta Divaria Forssassa tahkonnut Matti Raunio vapauttaa kaimansa Kaipaisen maalintekoon ja ottelu on pässin lihaa. Ilves tekee lopussa vielä tyhjiin 6-2 ja säilyttää näin sarjassa neljännen tilansa.